Hei Tomi. Joo. Mun pitäis kiristää nää luistimet. Voitko sä auttaa mua? Joo, totta kai. Katsotaan vähän. Right, jes, sä ootkin hyvin tässä päässyt liikkeelle. Noin, kiristetään vähän. Tosta kato, laitetaan vähän tiukemmalle. Noin, jes, hyvä. Kiitti, sä ootkin hyvä kaveri. Noniin. Hei, mitäs täällä tapahtuu? Tomi, hei, toi on kiva. Ei kaverille tän noin hölmöä pilaa. No joo, ootte jätkät oikeassa. Onassa oli tyhmä pila. Mä lupaan, että tästä lähdin mä autan sua ja mä oon aina sun kaveri. Eiks näin oo? Näin on. Hyvä kaveri on luotettava. Hyvä kaveri ei taklaa selkää. Hyvä kaveri auttaa läksyissä. Hyvä kaveri ei valehtele. Hyvä kaveri tukee ystävää vaikeassa tilanteessa. Hyvä kaveri osaa pyytää anteeksi. Muista olla hyvä kaveri koulussa. Meidän joukkueessa kaveria ei kiusata. Eihän teidänkään koulussa.